Kasvojensa eteen riemulla, tulkaa hänen kasvojensa eteen riemulla. Kohottakaa riemuhuuto Herralle kaikki maa, palvelkaa Herraa ilolla. Tulkaa hänen kasvojensa eteen riemulla, tulkaa hänen kasvojensa eteen riemulla. Kohottakaa riemuhuuto Herralle kaikki maa, palvelkaa Herraa ilolla. Tulkaa hänen kasvojensa eteen riemulla, tulkaa hänen kasvojensa eteen riemulla. Kohottakaa riemuhuuto Herralle kaikki maa, palvelkaa Herraa ilolla. Tulkaa hänen kasvojensa eteen riemulla, tulkaa hänen kasvojensa eteen riemulla. Jumalan armoa ja rauhaa jälleen teille kaikille, hyvät ystävät sekä sisaret ja veljet yli seurakuntarajojen. Ihmeellistä kyllä, mutta nyt tapaamme taas toisemme hengellisten laulujen parissa, johon toivotankin teidät kaikki jälleen sydämellisesti tervetulleiksi. Maaliskuullahan tänä vuonna oli ensimmäinen virtuaalikonserttini siellä netissä. Ja tulin silloin sanoneeksi, että saisin koottua lauluistani useammankin pienen konsertin. Olen sitten myönteisistä palautteista saanut ymmärtää, että haluttaisiin vielä lisää kuulla siunaavia viestejä taivaasta hengellisten laulujen muodossa. Päätin sitten, että jos Jumala suo, valmista vielä noin tunnin mittaisen toisen konsertin. Mutta halusin nyt kutsua mukaan laulamaan myös pitkän linjan lauluevankelistan Keijo Salmelan Lohjalta, joka on myös ollut korona-aikana vierailemassa ja pitämässä kokouksia meidän seurakunnassa. Ja minua on siunannut ja koskettanut erityisesti hänen laulunsa kitaran säestyksellä. Haluan jakaa ne siunaukset nyt myös teidän kanssanne. Niin meidän on myönnettävä, että koronavitsauskin on ilmeisesti tullut jäädäkseen. Ja aika, jota nyt elämme, on myös muuttunut yhä vaikeammaksi ja ahdistavammaksi. Niin eikö juuri nyt tarvitakin armon ja lohdutuksen sanomaa? Viestiä taivaasta. Tämän kaiken keskellä saakoon kuitenkin Jumalan siunaus ja rauha saavuttaa kaikki teidät, jotka tulette seuraamaan tätä virtuaalikonserttia. Kristityistä on monenlaisia määrittelyjä. Esimerkiksi sanotaan, että he edustavat niin sanottua viidettä evankeliumia, kun he vievät eteenpäin Jumalan sanaa ja kertovat maailmalle, että vain Jeesus voi pelastaa ja ilon antaa. Rukoillaan, että Jumala siunaisi jälleen tämän konsertin
sen katsojat ja kuuntelijat. Kaikkivaltias Isämme taivaassa, siunaathan taas tämänkin konsertin, sen katsojat ja kuuntelijat, ja niin, että kaikki janoavat sielut löytäisivät vapahtajansa ja kokisivat virvoittavan tuulahduksen taivaasta Pyhän Henkesi myötävaikutuksella. Jeesuksen nimessä. Aamen. Kristitty kuin palmupuu, varrella virran kirkkaimman. Sen juuret syvään ulottuu, se kestää helteen kuumimman. Kun myrsky hurja raivoaa, niin palmu varttaan taivuttaa. Se nöyrtyy hiljaa, ja niin se kauan elää saa. Raamatun sana jokainen on vettä palmun janoiseen. Ja rukoukset ihmisten kuin hengitystä lehvien. Jotka Herraa odottaa, ne hältä voiman uuden saa. Ja niin kuin kotkat, he siivillensä kohoaa. Ei kaadettukaan palmupuu, oo koskaan täysin toivoton.
jos vaikka runko tuhoutuu. Pian siinä verso uusi on. Ja kun on oikein vaikeaa, niin Herra lastaan vahvistaa. Taas juuret kasvaa ja veden kirkkaan tavoittaa. Vain yksin Jeesus voi ilon antaa, vain hän voi rauhan tuon lahjoittaa. Hän käsillänsä mua aina kantaa, kun suru murhe mun saavuttaa. Hän rinnallain mun kulkee aina, vaik huomaa häntä en hetkittäin. Ei matka raskas tuo silloin paina, kun tiedän Jeesus on vierelläin. On matka pitkä ja vaivalloinen, vain kautta korven käy kaita tie. Tie laveaa on aivan toinen, sen alku riemulla luoksen vie. Mut kerran huomaat on pettäväistä, vain tuska kalvava syömmen jää. Käy kaita tie, se toinen väistä, niin ilo onni on matkan pää. Tie korven käydä on turvallista, käy jäljet Jeesuksen rinnallain. Kun jatkaa matkaa en enää jaksa, jää jäljet korpeen nuo yhdet vain. Niin Jeesus rakastain kanssain kulkee, hän ottaa harteilleen uupuneen. Ja kerran viimein mun sylin sulkee, kun kanssaan onnen vie ikuiseen. Vaikka ihminen onkin onnistunut saastuttamaan suuren osan maapalloamme, niin maailmassamme on vielä kuitenkin paljon kaunista Luojan luomaa nähtävillä. Ei tämä kaikki ihmeellinen, mitä me näemme tässä ympärillämme, ole suinkaan tullut tänne itsellään. Kaikilla on tekijänsä. Sanassa sanotaan, että sen, mitä Jumalasta voidaan tietää, ihmiset voivat kyllä nähdä. Onhan Jumala ilmaissut sen heille. Hänen näkymättömät ominaisuutensa, hänen ikuinen voimansa ja jumaluutensa ovat maailman luomisesta asti olleet nähtävissä ja havaittavissa hänen teoissaan. Niin meidän rajoittunut käsityskykymme ei voi täysin ymmärtää Jumalan suuruutta.
Oi Herra suur, sua luomakuntas kiittää, sun kunniaasi metsät huminoi. Ja mullekin, kun armos suuri riittää, niin kiitos virtein aina sulle soi. Ja riemu kaipuuni saa, tähtäni
kotinsaan rauhoittumaan. Suruisiin silmiin kyyneleet sain, kun siltaa pitkin katselle sain. Kuinka mun täällä käynytkin lie, kultainen polku kotiin mun vie. Kun katselemme maailmaa, voimme nähdä, etteivät hengelliset asiat ole kovinkaan suosittu puheenaihe. On paljon ihmisiä, joille Jeesuksen kuolema syntiemme tähden ristillä ei merkitse yhtään mitään. Hengellisissä piireissä on kautta aikojen ollut rukousaiheena, että Jumala lähettäisi voimallisen hengen virvoituksen, tällaisen voimallisen hengen sateen kansojen keskuuteen, jolloin syntyisi suuri raamattu herätys ja ihmissielulle tulisi halu todellakin kuulla Jumalan sanaa, ottaa sana vastaan ja lähteä seuraamaan myös Jeesusta. Istun yksinäin hiljaa ikkunassain. Pyhän Raamatun kanssa tuon lohduttajan. Luen pelastajasta itkien vain. Lailla profeettain katson ohi kulkevia. Eikö merkitse se ohi kulkeville, että Jumalan pojan tie vei ristille? Katso vaan, Herra taivaan ja maan, sinun tähtesi kärsii ja käy kuolemaan. Monet kulkevat tietään sokeina vain tuon rakkauden kutsun tukahduttain. Heitä Jumalan henki taas odottaa. Taivas itkee, kun synti heille on rakkaampaa. Eikö merkitse se ohi kulkeville, että Jumalan pojan tie vei ristille? Katso vaan, Herra taivaan ja maan, sinun tähtesi kärsii ja käy kuolemaan. Kun mä ristille katson vapahtajaan, syli avoin on siellä vieläkin vaan. Pääni itkien painan, nähdä kun saan, kaikki syntini kantoi Herra taivaan ja maan. Eikö merkitse se ohi kulkeville, että Jumalan pojan tie vei ristille? Katso vaan, Herra taivaan ja maan, sinun tähtesi kärsii ja käy kuolemaan. Kuljen täällä kysellen, katson hiljaa vaieten, taivaan.
taivaan rantaan tähyillen, missä viipyy sateet sen. Miksi taivas pidättää poutapilvet, nyt vain nään, kumpa sade pisarat vuotais maahan kostuttais. Anna sade, Jumala, sydän kaipaa odottaa. Anna kaste kolkataan virvoittamaan kuivamaan. Katson taakse vainion, tähkäpäät jo kypsät on, korjuumiehet puuttuvat, lapset Herran uupuvat. Johda jälleen ristin luo, missä virtaa lähde tuo, joka janon sammuttaa. Lapset Herran uudistaa. Anna sade, Jumala, sydän kaipaa odottaa. Anna kaste kolkataan virvoittamaan kuivamaan. Tahdon nähdä voiman sen, joka muuttaa ihmisen. Veren voiman valtavan murtuu kahleet maailman. Herra, tässä polvistun, en voi muuta, antaudun. Niihin käsiin tässä jään, jossa arven jäljet näen. Anna sade, Jumala, sydän kaipaa odottaa. Anna kaste kolkataan virvoittamaan kuivamaan. Seuraan ain, seuraan minne kulkee hän. Hän aina mun lähelläin on, mikään erottaa meitä ei saa. Hän on Herrani, häntä seuraan ain. Hän kosketti mun sydäntäin. Ei vuoretkaan erottaa voi, meren syvyyskään saada ei voi pois rakkaudestaan. Vain hän, vain hän. Ja elämä on totta, on totta, on totta. Ja siihen kuuluu paljon, niin paljon, niin paljon. En jätä häntä koskaan, en koskaan, en koskaan. Vain häntä rakastan. Häntä rakastan. Hän täyttää koko maailmain. Vuoretkaan erottaa voi, meren syvyyskään saada ei voi pois rakkaudestaan. Häntä rakastaa.
Sanoin alussa, että kristittyjen ajatellaan usein edustavan eräänlaista viidettä evankeliumia maailmalle, eläessään uskoaan todeksi. Valitettavasti tässä syntiin langenneessa maailmassa meistä ei tule omassa vaelluksessamme koskaan synnittömiä. Koska Aadamilta peritty langennut luontomme seuraa meitä koko elämämme ajan, aina hautaan saakka. Ja se saattaa päästä joskus niskan päälle elämämme paineissa, ahdistuksissa ja houkutuksissa. Vasta ylösnousemuksen aamuna olemme siitä täysin vapaita. Niinpä uskoa tunnustavillakin on valitettavasti mahdollisuus langeta syntiin ja väsyä. Ja he voivat olla ajoittain jopa sellaisessa tilassa loppuun uupuneita, etteivät jaksa itsessään enää edes uskoa ja rukoillakaan. Jumalan käsissä me olemme kuin saviastioita, joita hän muokkaa ja joutuu meitä välillä jopa murtamaankin ja aloittamaan työnsä alusta. Hän kuitenkin tuntee meidät paremmin kuin me itse tunnemme itsemme. Saamme kuitenkin tässä tilanteessakin jättäytyä pienen lapsen lailla hänen armonsa, anteeksiantamuksensa ja hoitavien käsiensä varaan. Joskus saan niin murhemielin, tunnustaa mä lankesin. Synti vei mun mukanansa, kun valvoa mä unhotin. Kuitenkin mun Herra tuntee, rakastaa ja ymmärtää. Joskus taas niin kylmä olen, kuollut kova tunteeton. Kaikki muu mun touhuni vailla, rakkautta turha on. Kuitenkin mun Herra tuntee, rakastaa ja toisinaan mun pelko valtaa, mieli maahan painuviin. Unhotan, mä etten yksin käy, Jeesus on mun voimani. Kuitenkin mun Herra tuntee, rakastaa ja ymmärtää omanaan, kun tahdon olla, milloinkaan en yksin jää. Omanaan, kun tahdon olla, milloinkaan en yksin jää. Jaksa rukoilla, kun on sydämeni tyhjä sanoista, tule sinne.
kuivuudesta ilon lähtelee. Silloin kun en itse jaksa uskoa, kun on sydämeni liekki hiipuva. Tule sinä Jeesus, usko minussa. Kun on sydämeni kuiva erämaa, tule sinä Jeesus hiljaa rakastaa. Anna minun löytää rauha sinussa. Silloin kun en itse jaksa ollenkaan, kun on kaikki voima poissa kokonaan, tule sinä Jeesus, tällaisena jään pienen lapsen lailla. Syliin lepäämään. Savea mä vain olin Herra pöydälläsi, käsissäsi rikkinäinen astiani. Kova kuori, kolhintunut aivan, luulin kaiken kestäväni. Ellät kädet, kun saivat minut murtaa, silloin huomasin, tuskassani. Hyvä näin on sittenkin vain luottaa, onhan kädessäsi elämäin. Oma tahtoni vaik taistelikin vastaan, kädet mestarin sen saivat murtumaan. Siinä itkien vain edessänsä, rakkaus sai minut muuttumaan. Minut murtaa, silloin huomasin tuskassani. Hyvä näin on sittenkin vain luottaa, onhan kädessäsi. Viimeinenkin pala murtui astiasta, silloin Herra kaiken uudeksi loi. Uuden astian täytti öljyllänsä, hengen tulta palaa se voi.
kädet, kun saivat minut murtaa. Silloin huomasin tuskassani, hyvä näin on sittenkin vain luottaa, onhan kädessäsi elämäin. Raamatussa puhutaan uudesti syntymisestä. Jeesus itse sanoi, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Miten voisimme muutamalla sanalla ilmaista lyhyesti tämän asian tarkoituksen? Miten uudesti syntymä tapahtuu? Uudesti syntymä tapahtuu Jumalan sanan kautta, sanoo Raamattu. Tässä prosessissa on keskeinen tehtävä Jumalan pyhällä hengellä, jota sanotaan Jumalan kolmanneksi persoonaksi. Kun me alamme lukea Raamattua tai olemme mukana hengellisissä kokouksissa, Pyhän Hengen tehtävä on vetää meitä Jumalan valtakuntaa johtavalle tielle. Avata sydämemme ymmärtämään, että tarvitsemme elämämme uuden alun, uuden suunnan, päästäksemme Jumalan valtakuntaan. Sanasta hän opettaa meitä tajuamaan, että me olemme syntisiä ja että tarvitsemme apua itsemme ulkopuolelta. Jeesus sanoi, minä olen tie, totuus ja elämä, joka minua seuraa, se ei pimeydessä vaella, vaan hänellä on oleva elämän valkeus. Tähän ymmärrykseen Pyhä Henki meitä johtaa. Jeesus on siis Jumalan pelastussuunnitelma, kun hän lähetti oman poikansa maailmaan syntymään ihmiseksi, yhdeksi meistä. Hän oli kaikissa kiusauksissa mukana, niin kuin mekin ollaan. Hän ei kuitenkaan langennut syntiin. Hän kuoli viattomana ja synnittömänä ristillä, sovittaen meidän syntimme. Itse asiassa koko maailman synnit. Kaikki eivät valitettavasti kuitenkaan ota tätä sovitusta vastaan. Koska langenneen luontomme tähden emme tässä elämässä koskaan saavuta täydellistä synnittömyyttä, Jumala lukee Jeesuksen synnittömyyden ja täydellisen elämän kaikkien niiden pelastukseksi, jotka ottavat hänet vastaan omaksi vapahtajakseen. No niin. Tämä valtava armo, jota meille tarjotaan, saa kääntyneen ja Jumalan lapseksi siirtyneen syntisen ihmisen mielen muuttumaan niin, että hän sisäisen ihmisen puolesta haluaa totella Jumalaa ja noudattaa hänen tahtoaan. Nyt Jumala katsoo meitä siis armollisesti kuitenkin ainoastaan Jeesuksen täydellisyyden tähden, jonka hän lukee meidän pelastukseksemme. Arvostettu uskonpuhdistaja Martti Luther sanoo asian sillä tavalla kauniisti ja varsin ymmärrettävästi, kun hän kertoo meidän uudesti syntymisemme olevan tässä elämässä vasta alullaan, ja että armo, syntien anteeksi antaminen, vanhuskas elämä on jo alkanut toteutua meissä Kristuksen työn takia, mutta ei ole vielä tullut täydelliseksi. Se tulee kuitenkin aivan täydelliseksi sinä päivänä, jolloin nousemme kuolleista. Silloin ruumiimme on täysin puhdistettu kaikista synneistä ja tulee yhteen sopivaksi päämme Kristuksen kunniakkaan ruumiin kanssa. Tähän tapaan sanoo Luther.
puhdisti mun verellään ja otti omaksi lapsekseen, poisti pimeän toi elämään. Olen saanut syntini anteeksi, olen saanut syntyä uudesti, olen löytänyt aarteen kalleimman, olen löytänyt Jeesuksen. Nyt kuljen mä tietäni riemuiten, vanha entinen jäänyt on taa. Vain ristinsä tietäni viitoittaen, määränpääni on kirkkauden maa. Olen saanut syntini anteeksi, olen saanut syntyä uudesti, olen löytänyt aarteen kalleimman, olen löytänyt Jeesuksen. Täällä joskus myös kyynelin kuljetaan, tuska ahdistus kohdata voi. Vaan perillä kerran kun kohdataan, siellä kyynelet pyyhitään pois. Olen saanut syntini anteeksi, olen saanut syntyä uudesti. Olen löytänyt aarteen kalleimman, olen löytänyt Jeesuksen. Ihmeiset silmät nuo Jeesukseen, valoa luovat pimeyteen. Rakkautta suovat ne tuskihin.
kuin lohtua tuovat kärsimyksiin. Pietari kielsi mestarinsa. Pietarin sielu murtuvinniin tuskaisen itkuun ja kyyneliin. Ihmeiset silmät nuo Jeesukseen. Salat ja tahrat, oi, mitään ei niiltä kätkeä voi. Vain ristin luona hän puhdistaa ja veren sun uudistaa. Siis nosta katseesi Jeesukseen, ihmeiset silmänsä nuo säteilee. Virtuaalikonserttimme on jälleen lopuillaan ja joudumme jättämään taas hyvästi toisillemme. Kiitos, kun olitte mukana ja elitte jälleen kanssamme hetken hengellisten laulujen parissa. Vaikka aika on paha ja ahdistavakin, Jeesus sanoo lapselleen, älä pelkää. Minä olen sinun kanssasi joka päivä maailman loppuun saakka. Herra, siunatkoon sinua ja varelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauha. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Tunnen pelon vyöryvän aaltojen lailla, valtaansa kahliten kokonaan, voimaton on. Puhuvat ruumistain jaksa, jatkaen matkaa mä tähän jään. Kuulla saan, älä pelkää, hän vierellä seisoo ja kannattaa. Älä pelkää, ei pimeyden voimat sua valtaan saa. Älä pelkää, hänen armonsa lopu ei milloinkaan. Älä pelkää, hän kanssasi kulkee ja johdattaa. Tunnen kaiken kaatuvan päälleni sorrun, taakkani alle mä jaksa en. Kukaan ei ymmärrä, vapisen pelkään, tuntuu kuin mä
matkani kesken jäis, kuulla saan. Älä pelkää, hän vierellä seisoo ja kannattaa. Älä pelkää, ei pimeyden voimat sua valtaan saa. Älä pelkää, hänen armonsa lopu ei milloinkaan. Älä pelkää, hän kanssasi kulkee ja johdattaa. Älä pelkää, hän kanssasi kulkee, sua johdattaa. Hyvästi sana ei tunnetakaan.